Useita teistä jo ennestään tunnenkin. Mika Seitsonen mun nimi ja tulen Soveltosta. Ja tässä Tech Daysin omassa viimeisessä esityksessä ja viimeisellä aikaslotilla olevassa esityksessä myöskin, niin kerron siitä, että miten Microsoft Varmenne-palvelulla voisi myöntää varmenteita myös muille kuin Microsoftin käyttöjärjestelmille. Eli olisi tarkoitus kertoa tässä siitä, että mikä on Network Device Enrollment Service-palvelu. Se on yksi Active Directory Certificate Service-palvelun tai roolin roolipalveluista. Ja sitten kerron, että kuinka sillä julkaistuja varmenteita voisi esimerkiksi näissä Applen laitteissa hyödyntää, kun halutaan kytkeytyä langattomaan verkkoon varmennepohjasta todentamista käyttäen. Toinen skenaario, niin näytän sitten myöskin, että miten Siskon laitteisiin voisi käydä hakemassa tätä samaa palvelua hyödyntäen varmenteita. NDES-palvelu on ollut olemassa aika pitkään. Eli jo 2003 Resource-kitissä oli tällainen SCP add-on for certificate services. Simple Certificate Enrollment Protocol on Siskon kehittämä protokolla. Ja täytyy tunnustaa, että ihan hirveän monessa paikassa en ole nähnyt tätä käytettävän Microsoft Varmenne-palveluissa. Onko teillä jollain omassa ympäristössä tämä palvelu käytössä? Ei ainakaan käsiä nouse. No, se selittää, miksi olette täällä. Jos teillä olisi käytössä, niin tuskin tarvitsisi enää kauheasti siitä lisää kuulla. Kohtuullisen yksinkertainen palvelu kuitenkin. Se 2003 ympäristön mukana tullut tai Resource-kitin mukana tullut komponentti on sellainen, että sitä ei voi hyödyntää näiden Apple-laitteiden kanssa, mutta johon me nyt täällä ollaan puhuttu eilen ja tänään, niin kasiserveristä, eli jos nyt on se myöhemmin tänä vuonna todennäköisesti tuleva tai sitten sitä edeltävä käyttöjärjestelmä käytettävissä, niin sillä pystytte jo sitten ottamaan käyttöön NDESin sillä tavalla, että voisi noille Applen laitteille niitä varmenteita jaella. Sen lisäksi, että tämä seminaari osui Windows 8 Consumer Previewn suhteen ajoituksellisesti oivaan aikaan, niin tämä osui ajoituksellisesti oivaan aikaan myös sen suhteen, että viikko sitten tuli blogiartikkeli Microsoftin PKI-tuoteryhmän blogiin, jossa kerrottiin, miten tämän saa toimimaan tämän langattoman verkon tunnistuksen iPhone- ja iPad-laitteissa. Mä yritin sitä itse laittaa toimimaan tuossa, mitäs tässä on aikaa, kuukauden verran, ja totesin, että en mä saa tätä toimimaan. Ja siellä oli ihmeellisiä virheilmoituksia. Nyt kun luette, mä laitoin tähän tämän esityksen loppuun linkin siihen PKI-tuoteryhmän blogiartikkeliin, niin nyt kun sitä luki, niin oli aika niin kuin silleen selkeä, kun siihen oli laitettu niitä tapahtumalogin virheitä, mitä tulee, jos varmenteet on väärin konfiguroitu. Nyt tämä NDES-roolipalvelu, käyttöönotto, niin samalla tavalla kuin eilen puhuin noista web-serviseistä, niin tietysti täytyy miettiä, että mihin palvelimelle tämä halutaan laittaa. Meidän ympäristössä tällä hetkellä, niin kuin tuolla meidän testiympäristössä tai tähän käytetty testi, on ihan julkiseen verkkoon julkaistu Forefrontin TMG-palvelimella. Ja sitä kautta niin sieltä pääsee varmenteita hakemaan. Tämä perustuu siihen, että käyttäjän, joka niitä varmenteita hakee HTTPS:n tai HTTP:n avulla, HTTP on ainut uri, tai Siskon laitteet ei tue HTTPS:ää, mutta tosiaan HTTP:llä niitä haetaan, niin jotenkinhan tämän pitää valtuuttaa, että kuka niitä varmenteita saa hakea. Ja tässä valtuutus perustuu semmoiseen valtuutusmerkkijonoon, ja se valtuutusmerkkijono haetaan tämän hallintasivuston kautta. Eli siellä on kaksi eri sivustoa. Siellä on tämä admin-sivusto ja sen lisäksi sitten niin tämä
laitteeseen määritettävä urli, eli sinne pistetään suoraan DLL:llä urli, ja sitä kautta niin se laite käy hakemassa, ja se NDS-palvelin, mä oikeastaan voisin ottaa, ettei tarvitse käsineen puhua, niin puhutaan tästä seuraavasta animoidusta kalvosta, niin homma menee sillä tavalla, että ensimmäinen operaatio, jonka joko se kannettavan päätelaitteen käyttäjä tekee, tai se sovellus, mikä siinä pyörii, tekee, tai käyttöjärjestelmä tekee, tai sitten, jos puhutaan verkon aktiivilaitteesta, niin se aktiivilaitteen ylläpitäjä luo avainparin. Ja sen jälkeen, kun se avainpari on luotu, niin eikö niin, että varmenne sisältää avainparin julkisen avaimen, jonka luotettu varmentaja digitaalisesti allekirjoittaa. Eli seuraavassa vaiheessa, niin ennen kuin me voidaan lähettää se julkinen avain varmennettavaksi ja digitaalisesti allekirjoitettavaksi, niin ylläpitäjä käy katsomassa tuolta hallintasivustolta, että mikä on se salasana tai merkkijono, joka pitää syöttää siinä varmennepyynnön tekemisen yhteydessä. Katsotaan sieltä, että millä käyttöoikeuksilla ollaan liikkeellä, ja sen mukaan tietysti sitten päätetään, että kenelle sitä salasanaa ylipäätään näytetään. Ja tässä homma perustuu siihen, että kun tämä oli HTTPS ja HTTP:tä, niin eikö niin, että tämä on web-palvelu, IIS-palvelimella pyörivä palvelu, ja tarkoittaa sitä, että se web-palvelu voidaan laittaa pyörimään jollain toimialueen tunnuksella. Tehdään sinne palvelutunnus, ja palvelutunnuksella on sitten oikeus käydä lukemassa tuolta Active Directorysta muun muassa se, että mitä varmennemallia hyödynnetään. Eli tämän jälkeen niin se pääkäyttäjä sitten kirjoittaa sinne hallintasivustolle tai komentorivillä, millä hän nyt sitten ei ole sillä käyttääkään sitä laitetta, tallentaa sen salasanan sinne, lähettää sen varmennepyynnön sille NDS-palvelimelle käyttäen sitä urlia, joka oli tuossa edellisellä kalvolla. Ja tämän jälkeen NDS-palvelin lähettää tämmöisen registration authority-pyynnön, eli tämä toimii tässä tämmöisenä proksina. Se välittää pyynnön varmennepalvelimelle, varmennin palveliin myöntää sen varmenteen, toimittaa sen sinne NDS-palvelimelle, joka NDS-palvelin puolestaan toimittaa ja palauttaa sen sinne laitteelle. Mitä tässä nyt sitten on erilaista siihen, että mitä pystyy tekemään, jos ei ole NDS-palvelu, niin eikö niin, että pystytäänhän me silloinkin tekemään varmennepyyntöjä, offline varmennepyyntö, toimittamaan se sinne varmennepalvelun ylläpitäjälle, joka myöntää sen varmenteen ja sen jälkeen toimittaa sen tiedoston sitten sille mobiilipäätelaitteen käyttäjälle tai sitten niin toimittaa sen sille verkon aktiivilaitteen ylläpitäjälle, joka asentaa sen käyttöön. Ja sitä kautta niin sitten, mitä siellä nyt sitten halutaan, miten sitä nyt halutaan sitten siinä skenaariossa hyödyntää. Mutta jos ajatellaan, että mikä tässä nyt on koko lailla erilaista verrattuna siihen, että toimitellaan niitä tiedostoja, että tässä sulle on varmenne, niin tässä ainakin täytyy olla sen ylläpitäjän, eikö niin, että kuitenkin niihin päätelaitteisiin, etenkin jos puhutaan verkon aktiivilaitteista, niin niihin kytkeydytään sitten jollain FQDN-nimellä. Siinä skenaariossa me halutaan myöntää sinne varmenne, jossa on sen päätelaitteen FQDN-nimi, ja sitä kautta niin kyllähän se sidotaan siihen laitteeseen ja siellä oleviin palveluihin. Tämä on sitten vähän toisenlainen skenaario, jos me halutaan hyödyntää niitä varmenteita esimerkiksi langattoman verkon tunnistamisessa. Tuossa on kuvaruutu kaappaus sieltä hallintasivustolta, eli siellä hallintasivustolla niin kerrotaan, että jotta pystyisit tämän varmennepyynnön toteuttamaan, niin sun täytyy syöttää sinne sovellukseen tämä valtuutusmerkkijono. Tällä kertaa siinä ympäristössä, mistä mä oon tämän kuvaruutukaappauksen ottanut, niin siellä ympäristössä, niin otetaan tuosta vielä, niin hypätään hetkeksi aikaa pois. Nyt tuli vähän kiire tuossa valmistautuessa, niin en ehtinyt käynnistämään täältä Zoomittia, niin otetaan se, niin saatte sinne takariviinkin kuvan näkyviin sitten.
Eli tosiaan niin täällä lukee, että toi salasana on käytettävissä ainoastaan kerran ja ekspiroituu tunnin kuluessa. Me voidaan määrittää, tämähän on, jos ajatellaan, että se ylläpitäjä siellä haluaisi sitten laittaa useammille päätelaitteille, niin tämä on vähän työlästä, jos sen täytyy joka ikinen kerta käydä hakemassa täältä uusi merkkijono. Me voidaan määrittää, että täällä on yksi salasana, jota voi käyttää useamman laitteen varmenteen hakemiseen. Siellä Andes-palvelimella ei ole kovin montaa asetusta, mitä pitäisi ja mitä pääsee määrittämään. Siellä sanotaan, että mitkä on ne käytetyt varmennemallit. Eli tässä näette, niin tuossa meidän demoympäristössä, niin siellä on salaukseen käytettävä varmennemalli, joka on ihan suoraa oletus IPsec Intermediate Offline. Sitten siellä on General Purpose, jota voisi käyttää myös allekirjoitukseen. Ja sitten on pelkästään allekirjoitukseen tarkoitettavien varmenteiden hakemiseen, niin sille oma malli. Ja nyt näette tuosta, että siellä oli mulla tällä kertaa, niin oli toi sovelto Mobile Device V2. Se V1 oli se, mikä ei toiminut. No V2 on se, millä mä sain tämän toimimaan, tämän palvelun. Eli nyt mä pystyn myöntämään varmenteita ja sen lisäksi näistä Applen laitteista myöskin kirjautumaan meidän verkkoon, jossa vaaditaan se varmenteeseen perustuva todentaminen. Tähän mä mietin, että mitähän tähän nyt kirjoittaisi tähän alkuun. Mä laitoin tälleen poliittisesti korrektisti, että iPhone on hyvin yleinen matkapuhelin. Esimerkiksi meidän yrityksessä noin puolet käyttäjistä on valinnut päätelaitteekseen iPhonein. Ja sitten taas iPad on yksi bring your own device, tai puhutaan myöskin tästä kuluttajistumisesta. Niin se on yksi sen ilmentymä. No molemmat tukee tuota Skeppi-protokollaa, ja niiden hallinta onnistuu sitten tietysti myös kaupallisissa sovelluksissa. Tällä kertaa mä oon tähän pieneen ympäristöön niin kyhännyt tämän systeemin toimimaan ihan ilmaisella sovelluksella, jonka nimi on iPhone Configuration Utility. Siitä oli tullut toissapäivänä uusi versio ladattavaksi. Eli versionumero näkyy tuossa, ja sen voi käydä hakemassa tuolta Applen sivulta. Siellä kun lähdetään tekemään niitä määrityksiä, niin otetaan tuosta nyt taas vähän isommalla niitä asetuksia näkyviin. Mä ihmettelin, täällä on pieniä haasteita tuon hiiren kanssa, niin käytetään sitten tätä tappihiirtä. Sieltä löytyy tosiaan, niin ensinnäkin, niin tuossa on yksi pointti vasemmassa reunassa, että varmenteen haku, niin jos meillä on ainoastaan semmoinen langaton verkko, jossa vaaditaan se varmennepohjainen tunnistus, niin vaikea sieltä on mitään varmennetta hakea, kun ei sitä vielä ole olemassa. Joka tarkoittaa sitä, että meillä pitäisi olla vaikkapa semmoinen provisiointiverkko, jossa me nämä laitteet ensiksi provisioidaan ja sen jälkeen toimitetaan ne käyttäjälle. Tuossa Configuration Utilityssä, niin sieltä löytyy tuolta alhaalta, niin löytyy suoraan toi Skeppi-osio, ja mitä tänne sitten pitää kirjoittaa, niin sinne pitää kirjoittaa se Skeppi-palvelimen urli. Eli siinä nyt on sovelto.fi kautta cert.srv kautta mscp kautta mscp.dll. Sitten me määritellään instanssi, jota sitten hyödynnetään, kun tehdään sitä langatonta verkkomääritystä. Katsotaan kohta, että miten se näkyy tuolla käyttöliittymässä. Ja sitten me määritellään tälle varmenteelle nimi. Ja se nimi on sillä tavalla, että meiltä pitää löytyä tuommoinen käyttäjätunnus. Mä nyt olen laittanut, että se olisi Mika S. -iPad. Sellainen käyttäjätunnus pitäisi löytyä sieltä Active Directorysta. Siinä blogiartikkelissa sanotaan, että tee käyttäjätunnus, määritä sille vahva salasana ja laita ruksi ruutuun, että on pakko käyttää toimikorttia interaktiivisessa kirjautumisessa. Mitä se tarkoittaa käytännössä, kun laittaa sen ruksin, että on pakko käyttää toimikorttia interaktiivisessa kirjautumisessa? Eikö niin, että lähtee vähän pointti pois siltä, että täytyy laittaa vahva salasana, kun se kyllä se ruksi laittaa niin vahvan salasanan, että sitä ei kukaan tiedä, ei tarvitse erikseen sitä salasanaa sinne määrittää. Mä oon tehnyt joka tapauksessa tässä ympäristössä, niin olen tehnyt tollaisen käyttäjätunnuksen. Niin kuin näette, niin toi ei ole nyt Active Directory Distinguished Name. Tuossa ei lue domain komponent on yhtä kuin jotain, pilkku domain komponent on yhtä kuin jotain.
Eli tuolla ei ole mitään tekemistä sen Active Directory-polun tai organisaatioyksikön kanssa, josta se käyttäjätunnus sitten oikeasti löytyy. Sieltä löytyy sieltä Active Directoryn päästä sitten se asia, millä me saadaan toi homma niin kuin linkitettyä siihen käyttäjätunnukseen, mutta siitä hetken kuluttua lisää. Sinne voisi laittaa, jos haluaisi, niin subject-alternatiivinen kenttään myöskin jotain tuossa käyttöliittymässä. Jos mä nyt otan sen vaikka tähän näkyviin, niin siellä käyttöliittymässä konfiguraatioprofiili ja sitten mennään sieltä. Katsotaan nyt, miten meidän tämä käyttöliittymä tässä elää, niin siellä oli se skeppi. Niin sieltä löytyy tosiaan vaihtoehdot, että sinne voisi laittaa, jos haluaisi, vaikkapa sen FQDN-nimen, mutta sillä ei tässä kohtaa ole ihan hirveästi merkitystä. Millä on merkitystä? Niin sillä, että tämä X500-polku ja siinä olevat osiot, niin ne on kirjoitettava isoilla kirjaimilla, eli toi CN, ja mitä siihen sitten haluaakaan laittaa. Mä huomasin jälkikäteen, että no eipä tullut näköjään laitettua locationia eikä tullut laitettua countryakas siihen, mutta ei sillä ole tässä kohtaa nyt niin kuin sen kannalta merkitystä, että se näyttää vähän pahalta, mutta se toimii kuitenkin ihan ok. Sitten kun mennään tänne alaspäin, niin täältä löytyy ruksin paikat ja mitkä ruksit täällä nyt pitää täyttää, niin täällä täytyy täyttää toi challenge. Se challenge-haaste on se haaste, joka löytyy sieltä admin web-sivulta. Sitten me määritellään, että kuinka pitkä on se avain, ja sen jälkeen määritellään, että kumpaa tarkoitukseen tätä varmennetta aiotaan käyttää, allekirjoitukseen vai salaukseen vai molempiin. Nämä ruksit tässä, kumman näistä valitsee, niin niiden perusteella sitten niin valitaan, että mikä niistä kolmesta varmennemallista, joka siellä Andes-palvelimella on valittu tai määritettynä siellä rekisterissä, mihin niistä perustuen myönnetään se varmenne tänne koneelle. Nämä oli asetukset, mitä siellä SCEP-määrityksessä pitää tehdä, ja sen jälkeen niin homman pitäisi olla valmis, ja pitäisi olla sitä myöten valmis, että katsotaan nyt, miten mulle käy tässä, jos mä hyppään tuonne meidän palvelimelle ja hyppään nimenomaan sinne admin-käyttöliittymään, niin sieltä löytyy nyt merkkijono, ja nyt jos joku on nopea, niin saa haettua sieltä varmenteen itselleen, mutta mä yritän olla vielä nopeampi. Eli teen sillä tavalla, että otan tuon tuohon notepadiin. Minkä takia? No sen takia, että mä sanoin tuossa, että kopioidaan, mutta kun mä tiputan sen tähän notepadiin, niin sielläpä olikin yksi välilyönti lopussa. Ei tarvi hakata päätä seinään, että mikä nyt meni pieleen. Eli otetaan tästä tämä leikepöydälle, ja sen jälkeen tehdään sitten semmoinen temppu, että hypätään tänne Configuration Utilityin, ja Configuration Utilityssä tiputetaan kyseinen tieto sitten tänne Challenge-kenttään. Tämän jälkeen, mitä mä voisin tehdä, niin mä voisin tehdä sen tempun, että sanoa tuolta, että mennään nyt ja laitetaan tuohon iPadin, joka mulla on täällä USB-piuhalla kiinni, niin laitetaan sinne menemään tällä kertaa tämä Configuration-profiili, eli siellä näkyy olevan joku profiili tällä hetkellä. Mä otan siitä removin, ja sen jälkeen sanon sitten uudestaan, että tuommoinen profiili niin yritetään työntää sinne. Ja nyt tosiaan valitettavasti niin kävi sillä tavalla, että ei saada tästä näyttöä ulos. Mutta mä huomasin, että yksi asia, mikä multa myöskin unohtui, niin jos se olisi tullut täältä HDMIin kautta se kuva ulos tästä laitteesta, niin tähän olisi vähän ollut paha työntää enää tätä USBtä samaan aikaan. Eli tässä nyt oli tämmöinen munakana, että jomman kumman, ja nyt tämä valinta tapahtui sitten minusta riippumatta syystä, että se sanoi, että ei onnistu. Ja nyt täältä ensimmäinen ilmoitus, mitä tuli, niin siis se käynnisti automaattisesti tämmöisen akkunan, ja sen jälkeen se sanoo täältä, että juuri varmenteen sovelta root CA-asentaminen lisää sen iPadin luotettujen varmenteiden luetteloon. Asenna, luodaan avainta, ja hetken aikaa kun odotellaan, niin se saa sen avainparin valmiiksi. Varmenteen rekisteröinti, eli nyt se ottaa yhteyttä sinne meidän Andes-palvelimelle. Asennetaan profiili asennettu, valmis. Ja se oli siinä. Eli nyt se kävi hakemassa varmenteen tänne koneelle. Ja sen jälkeen tuossa samassa profiilissa, mitä mä olin määrittänyt lisäksi, niin olin määrittänyt myöskin sen, että
siellä oli yksi luotettu juurivarmentaja nimeltä Sovelto Roots EA, ja se löytyi tältä koneelta. Mulla on täältä, niin tuolta mä saan lisättyä niitä, niin sieltä löytyy lista luotetuista juurivarmentajista, joihin tämä mun kone luottaa. Saan sieltä poimittua sen tonne haluamani juurivarmentajan, ja sen jälkeen mä oon määrittänyt sitten tässä koneessa myös noi langattoman verkon asetukset, eli meillä tuolla toisella puolella tietä, niin siellä on tuommoinen sovelto-secure-verkko, ja siellä olen sanonut, että jotta sinne verkkoon voisi kytkeytyä, niin mennään sinne VPA tai VPA 2 Enterprise-tunnistuksella, ja sen jälkeen sitten niin olen valinnut sieltä, että TLS on käytettävä EAP-tyyppi. Authentication-välilehdellä olen sanonut, että identity-sertifikaatti on se sovelto CA, eli tämä sovelto CA, mikä täällä näkyy, niin tämä on se sama, minkä mä olin määrittänyt siellä Skepissä. Eli tässä on nyt sitten, että se tulee sillä nimellä, mikä täällä sattuu olemaan, ja mietin justi, että tätä nyt on sen verran vähän aikaa tullut tutkiskeltua, että mikä tässä olisi niin kuin järkevin nimeämiskäytäntö, että kuinka nämä pitäisi täällä sitten laittaa näkyviin. Toi on määritetty, ja sitten Trustissa, niin siellä Trustissa on kaksi määritystä tällä kertaa. Eli siellä on tuommoinen määritys, että sanotaan, että se on nimenomaan se sovelto Roots EA, johon luotetaan, ja sitten vielä kun otetaan yhteyttä siihen langattoman verkon tukiasemaan, ja tukiasema välittää sen yhteyden ottopyynnön sinne radiuspalvelimelle, eli NPS-palvelimelle, niin mikä nimi pitää löytyä sieltä varmenteesta? Tuossa nyt lukee NPS-sovelto-fi, mutta ei se oikeasti tuolla nimellä siellä ole. Mutta en mä tästä nyt pääse valitettavasti tuonne tien toiselle puolelle saakka näyttämään, että se ihan oikeasti toimii. Mutta tässä oli käytännössä niin sen varmenteen myöntäminen, eli nyt mulla on onnistuneesti haettu tuonne varmenne, mutta mitä kaikkea muuta on pitänyt tehdä, jotta tämä homma voisi toimia? Tämä kysymys on tullut joskus aikaisemminkin vastaan, eli kysymys siitä, että, no ei tota tarvitse varmaan suurentaa nyt sen enempää, niin kysymys siitä, että jos teillä on se mobiilipäätelaite, niin onko se sinne haettava varmenne, niin onko se käyttäjä vai konevarmenne? Ja nyt ainakin Apple-laitteissa niin nämä varmenteet on käyttäjävarmenteita. Ja nyt kun me haluttiin 802.1x:llä tunnistaa se yhteyttä ottava laite, niin siinä yhteydessä niin se onkin sitten taas konevarmenne, mitä sieltä etsitään. Ja tässä on nyt se haaste. Ja nyt mä oon tähän seuraaville muutamille kalvoille niin käytännössä laittanut tiivistettynä sen, että miten tämän homman saa oikeasti toimimaan. Ratkaisu on luoda räätälöity varmennemalli, joka on konevarmenteen tyyppinen. Ja miten se tehdään? Se tehdään sillä tavalla, tämä ei ole siis yksi asia, täytyy sanoa tästä, että tämä ei ole tuettu tapa. Siellä PKI-tuoteryhmän blogissa lukee, että siellä lukee ensin, että teen näin, ja sitten lukee punaisella sen jälkeen, että tämä ei ole tuettu, että teet omalla vastuullasi. Mutta jos haluat tämän toimimaan, niin en minä ainakaan tiedä muuta konstia tähän. Eli luodaan tuo räätälöity varmennemalli, joka on konevarmenteen tyyppinen. Miten se tehdään? No se tehdään sillä tavalla, että otetaan user-mallista kopio, ja sen jälkeen käydään atsieditillä vähän muokkaamassa sitä objektin attribuuttia silleen, että siitä tuleekin konevarmenne. Mulla on kuvaruutu kaappaukset siitä hetken kuluttua. Sidotaan se varmenne käyttäjätunnukseen. Eli nyt kun siellä oli meidän Active Directoryssa, niin tuommoinen käyttäjätunnus kuin Mika S -iPad, niin otetaan Active Directory Users and Computersilla, niin otetaan sieltä ensiksi View Advanced Features, napsautetaan sitä käyttäjätunnusta kakkospainikkeella, ja sen jälkeen sanotaan, että kun tämmöisellä varmenteella tullaan tänne, niin mihin käyttäjätunnukseen se pitäisi sitoa? Eli tuossa niin se menee varmastikin sen varmenteen thumbprintin perusteella, eikä niin kuin tämä graafinen käyttöliittymä näyttää, että siinä on vaan tietty nimi. Kyllä sen täytyy olla niin kuin vähän vahvemmin tunnistettu. Mitä muuta? Eli se räätälöidyn varmennemallin käyttöönotto, niin tosiaan otetaan user-mallista kopio. On ollut tämä viimeinen viikko sen verran tiukkaa, että ei ole tarvinnut kokeilla, että jos ottaisiin vaikka workstation-mallista, niin onnistuisiko se, tai computer-mallista. Mä niin kuin luotin siihen, että jos sen on joku Microsoftin oma tukikaveri kirjoittanut sen blogiartikkelin, niin saattaa olla, että se tietää parhaiten, että mistä mallista kannattaa. Siellä on kuitenkin aika monta
asiaa, mitkä sinne varmennemalliin tallennetaan. Määritetään mallin asetukset sillä tavalla, että siellä on request handlingissa signature and encryption, poistetaan muut valitut optiot, CSP ei ollut oletus, eli sieltä valitaan tuo Microsoft RSA S-Channel Cryptographic Provideri, subject name välilehteen vaihdetaan supply into request, ja sitten tuolta käyttötarkoituksista niin laitetaan, että tätä voidaan käyttää IPsec IKE intermediate-tarkoitukseen, käyttäjä ja palvelun tunnistamiseen. Ja sitten vielä, niin siellä oli muistaakseni jompikumpi näistä alemmista asetuksista oli myöskin sellainen, että on oletuksista poikkeava. Jätetään ruksi ruutuun, että tämä key usage-kenttä on kriittinen, eli sen täytyy sen vastaanottavan palvelimen tunnistaa se, tai sitten sen pitäisi speksin mukaan heittää se romukoppaan se yhteys. Tämä varmennemallin muuttaminen, niin otetaan se vähän isommaksi tuosta. Niin homma menee sillä tavalla, että avataan Active Directory Sitesen Services-työkalulla Services-noodi näkyviin. Sieltä poimitaan Certificate Templates. Muutetaan sieltä halutun mallin Flags-attribuutti 1.3.1.6.4.2.7.6. Sen jälkeen se template descriptioni muuttuu useristä computeriksi. Ja kun tämä on tehty, niin sen jälkeen me voidaan lähteä sitten hakemaan varmennetta ja saadaan tämä homma toimimaan. Kun mä luin sitä artikkelia tällä viikolla, en mä vielä viime viikolla ehtinyt, mutta tällä viikolla mä ehdin, niin mä ajattelin, että onneksi en käyttänyt sen enempää aikaa siihen debukkaamiseen. Vaikka nyt vähän tietää tästä PKIsta, niin saattaa olla, että olisi jäänyt toi juttu. Kyllä mä näin ton logi, toi tuli siellä Security Logissa, niin tuli toi ilmoitus, että nyt tässä on niinku vika, että tämä ei ole niinku oikein tyyppinen varmennen malli. Mutta se, että mistä se sitten riippui, niin aika monta asiaa olisi pitänyt osata laittaa oikein. Se on vähän sama kuin se maa-asetuksen muuttaminen, että se ei tarvitsekaan United Statesia Windows 8, vaan painaa sen miinusmerkin sopivassa kohtaa siellä kontrollipaneelissa, niin alkaa toimimaan sovellukset. Ei ihan ensimmäisenä tule mieleen. No, tuossa on meidän ympäristössä, että miten tämä homma on käytännössä toteutettu. Eli meillä on työryhmässä oleva juurivarmentaja, ja sitten on myöntäviä varmenteita. Itse asiassa mä jätin tästä toisen pois, mutta niitä on tänä päivänä kaksi kappaletta. Just katsoin, että meillä on ollut nyt tämä Direct Access käytössä UAG:lla toteutettuna viime kesästä lähtien, niin se toinen myöntävä varmentaja on myöntänyt vähän vajaan 130 000 terveystila varmennetta viimeisen reilun puolen vuoden tai vajaan vuoden aikana. Ja sitten siellä ympäristössä on tosiaan TMG ja sitten on tuo Andes-palvelu on asennettu sinne yhdelle web-palvelimelle ja sitten siellä on NPS-palvelin, jolla saadaan hyödynnettyä sitten Active Directoryssä olevia käyttäjäkonetunnuksia. Ja todisteena siitä, että tämä homma toimii, niin otin kuvaruutukaappaukset NPS-palvelimen logista. Eli siinä nyt näette, että tämä kone, jonka nimi oli Mikas-iPad, on kirjautunut meidän VLAN-kontrollerille, ja VLAN-kontrolleri on autentikoinut sen, ja siellä lukee Audit Success, ja sitten siellä oli vielä toinenkin tapahtuma, mutta mä en ottanut sitä nyt tähän näkyviin, mutta siellä joka tapauksessa on tuo yksi kohta, joka kertoo sen, että oikeastaan nyt kaksi asiaa, niin jos tuolla lukee Audit Success, ja sitten tuo vähän ylempänä lukee, että full Access, niin se kertoo siitä, että mä ihan oikeasti pääsin surffaamaan tuolla laitteella sitten meidän suojatun verkon yli. Tämä oli Applen päätelaitteisiin varmenteiden jakelu yhdellä tavalla ja sitten vielä VLANin käyttöönotto toisella tavalla. Ja tuossa kollega, joka parasta aikaa pitää tuolla toista luentoa aiheesta Windows Server 8 hallinta ja PowerShell, niin kysyi multa, että näytätkö sä siellä esityksessä sitten se PowerShell-skriptin, millä tämän saa niin kuin oikeasti toimimaan siellä tuhansien käyttäjien ympäristöissä. En mä sitä sille hänelle sanonut, mutta kun hän nyt on sitten PowerShell-osaaja, niin hän voi tehdä sen skriptin. Tai tehkää te joku se. Mutta niin kuin näkyy, niin tämä ei ole ihan niin kuin semmoinen, että naps, niin homma lähtee toimimaan.
Toisaalta on kiva, että tämän saa toimimaan, jos haluaa. Ja kyllähän täällä ihan oikeasti, kun mä mietin just sitä, että miten näitä juttuja saisi automatisoitua, niin ei toi varmenen mallin tekeminen, niin eihän se ole kuin tämmöinen kertaluontoinen toimenpide. Että sitten tässä jumpassa, että tekee niitä käyttäjätunnuksia ja sitoo näille laitteille myönnettävät varmenteet niihin tunnuksiin sillä user mappingillä, niin mä en nyt ehtinyt katsomaan, mutta uskon ja olen aivan varma itse asiassa siitä, että se onnistuu muutenkin kuin Active Directory Users and Computers. No, siinä tuli nyt vähän demoa, mutta mennään sitten verkon aktiivilaitteisiin. Eli siellä, mihin siellä ylipäätään noita varmenteita tarvittaisiin, niin varmaankin johonkin hallintaliittymän, hallintakäyttöliittymän tietoliikenteen suojaamiseen. Ja toisaalta sitten, kun se ylläpitäjä ottaa sen yhteyden, niin se haluaa ehkä tietää, että se yhteys muodostetaan oikeaan laitteeseen. Eli sen laitteen tunnistaminen tai todentaminen. Vaihtoehtoja on tosiaan tehdä se varmennepyyntö offline ja toimittaa se sinne varmennepalvelimelle ja sitten asentaa se varmenne tai käyttää tätä Skeppi-protokolla. Ja nyt on sillä tavalla, että vaikka meidän tietoliikennekuru Vuolla-Jukka istuu tuossa muutaman rivin päästä, niin Jukka, mä nyt petän vähän sut sen puoleen, että mä en näytä tätä demoa nyt online, kun mulla ei ole niitä yhteyksiä. Mä aloitin sen verran hätäisellä aikataululla, mutta katsotaan tuosta, että miten Jukka auttoi mua, jotta me saatiin tämä homma toimimaan. Eli tuossa niin on otettu nytten siskon Asa Palomuuriin niin yhteys, ja siellä niin ensimmäinen temppu, mitä on tehty tuossa ylhäällä, niin on siivottu siellä mahdollisesti olevat varmenteet. Eli siellä on siroovattu ne varmenteet. Sen jälkeen siellä on myöskin katsottu, että onko siellä tehty jo tämmöinen luottamussovelto nimellä. No sitä ei ole tehty, eli tämä No Crypto CA Trustpoint-sovelto, niin se olisi tässä yhteydessä vähän turha komento, koska sitä ei olisi tarvinnut nyt ajaa, kun mulla ei ollutkaan semmoista Trustpointia siellä määritetty. Sen jälkeen tehdään se avainpari, Crypto Key Generate, RSA General Keys Label, ja sitten annetaan FQDN nimi sille koneelle. Sen jälkeen se syntyy, sitten tehdään tämä Trustpointti-määritys, jossa Trustpointti-määrityksessä kerrotaan, että mistä se löytyi se Skeppi-palvelu. Eli otetaan tuossa, niin otetaan vähän tuonne oikealle, niin näkyy vielä paremmin. Eli kerrotaan, että se enrollment urli oli toi download-sovelto.fi kautta cert.srv, ja siitä eteenpäin käyttöliittymä vähän katkaisee sitä urlia tuossa. Määritetään sinne, kuinka monta kertaa yritetään ja minkä ajan kuluessa. FQDN, avainpari, joka äsken luotiin, ja sen jälkeen määritellään, että käytetään sitä trustpointtia sitten todennukseen. Tämän jälkeen siinä näkyy toi varmenteen thumbprintti, joka saatiin jo haettua sieltä HTTPn kautta, ja sen jälkeen se kysyy, että haluatko hyväksyä tämän varmenteen. Se kertoo myöskin sieltä, että sovelto on Subordinate CA, ja sillä on itse allekirjoitettu varmenne. Eli siinähän onkin muuten, nyt kun tuota lukee oikein, niin onkin mielenkiintoinen juttu, että yleensähän juuri varmentaja varmenteet on itse allekirjoitettu, ja myöntävä varmentaja, niin senhän pitäisi yleensä saada se oma varmenne sieltä juurivarmentajalta. Nyt en tiedä ihan tarkkaan, että minkä takia tuossa noin lukee, mutta mielenkiintoinen pieni yksityiskohta. Ja sen jälkeen vielä, niin oli tosiaan, niin tuossa ei siinä ole muuta kuin se, siinä on vasta se sinne Andes-palvelimelle varmenteen myöntänyt palvelin, niin noi oli sen tietoja. Sen jälkeen se kysyy, että mikä on se haaste tai valtuutusmerkkijono, ja tämän jälkeen sitten se kysyy vielä, että haluttiinko sinne laittaa sarjanumeroa, ja vihdoin viimein lähdetään sitten toiseksi viimeisellä rivillä, niin lähdetään sitten hakemaan sitä varmennetta, ja sen jälkeen sieltä tuli se varmen. No mä en ottanut tähän nyt niitä komentoja, millä iOSissa näkisi sen varmenteen, mä otin tähän loppuun vielä sitten niin ihan kuvaruutukaappaukset sieltä graafisesta hallintakäyttöliittymästä, ja siellä näkyy, että ensinnäkin niin siellä on sille laitteelle tippunut CA-varmenne, ja sen lisäksi siellä on sitten se identiteettivarmenne, eli se oli nyt sille nimelle,
mikä sen nimi nyt olikaan, tuolla lukee tuo ylhäällä, niin sasa.kurssi.demo, niin sille nimellä me saatiin se varmenen haettu. Eli näin homma toimi ja toimii. Ja Jukka aiko vissiin vähän näyttää tätä ja käyttää tätä samaa juttua sitten jatkossa myös noilla tietoliikennekursseilla, kun se nyt sitten on laitettu tuonne pystyyn. Demoa siitä nyt ei tällä kertaa tule. Lisätietoja Andes-palvelusta, niin siitä on oma whitepaperinsa olevassa. Se on tuo ensimmäinen linkki. Sitten on tuolla PKI-tuoteryhmän blogissa on tämä viime viikolla tullut, itse asiassa toissa viikolla tullut blogiartikkeli, että miten tämä homma saadaan niin kuin toimimaan ihan yksityiskohtaisesti. Sitten on Active Directory-tuoteryhmässä marraskuussa 2010 ollut blogiartikkeli siitä, että miten niitä varmenteita oikeasti sai näillä Applen laitteille myönnettyä. Ja niissä nyt aika tarkkaan täytyy katsoa sitten just se, että mitä mihinkin kenttään ja millä, pitääkö olla pientä vai isoa kirjanta sitten, kun lähdetään kirjoittelemaan niitä Skepin määrityksiä. Ja sitten jos ei noin varmenen mallit ole tuttuja ennestään, niin siitäkin aiheesta löytyy yksi white paper. Tähän asiaan liittyen, niin en usko, että ihan suoraan löytyy mitään valmista. Tuolta löytynee jotain dokumentteja varmennepalvelun ylläpidosta ja saattaa löytyä joku virtuaalilabra, ettei tarvitse itse lähteä pystyttelemään, mutta jos teillä on olemassa oleva PKI Microsoftin tekniikoin toteutettuna, niin tämä Andesin käyttöönotto on aika suoraviivainen operaatio. Mulla nyt jäi ottamatta kuvaruutukaappaukset siitä, enkä nyt tässä lähde tuonne toiseen ympäristöön enää sitä tässä vaiheessa asentamaan, mutta joka tapauksessa niin käytännössä niin valitaan roolipalvelu ja sen jälkeen sanotaan sitten, että mitä tunnuksia siellä käytetään AD:ta vastaan autentikointiin, mistä löytyy se varmentaja, jolta ne varmenteet haetaan ja siinä se käytännössä on. Sitten muutama rekisteriasetus voidaan määrittää sieltä jälkikäteen. No meillä on PKI-kurssi, jossa saattaa olla, että jatkossa myös tästä Andesista kerrotaan vähän enemmän. Ja sitten me ollaan eilen lanseerattu tämmöinen Core-kilta, jossa halutaan, että sekä infran asiantuntijat että myöskin sovelluskehitysasiantuntijat pääsee jakamaan ja oppimaan yhdessä samassa yhteisössä. Mä oon vähän poikkeuksellisesti alittanut oman aikatauluni, mutta voisi kysyä eiliseen teemaan liittyen, että haittaako se? Toivottavasti ei haittaa. Olisiko kysymyksiä aiheeseen liittyen? Ole hyvä. Kysymys kuuluu, että pystyykö jotenkin estämään private keyn eksporttaamisen täältä Applen laitteista? Ja vastaus on, että en tiedä. Vähän niin kuin Microsoftin arkkitehtuurissa, niin löytyy netistä aika lyhyellä surfauksella se työkalu, millä voi merkata, että vaikka varmenne ei ollut eksportoitavissa, niin sit sen, tai se yksityinen avain, niin sitten sen saa kuitenkin eksportoitua. Niin mä sen verran tässä hyppään vielä tuonne demoympäristöön, että otetaan tästä nyt Remote Desktop-yhteys vielä, jos saadaan otettua tuolta, niin Remote Desktop-yhteys tuonne meidän ympäristöön, ja nyt pitää nyt tulla vähän aikaa tyhjää, niin otetaan sinne meidän myöntävälle varmentajalle. Ja yksi asia, mikä nyt ainakin vaikeuttaa tuota operaatiota, niin on tietysti se, että laitetaan sinne varmennen malliin ja jätetään laittamatta ruksi, että sitä yksityistä avainta ei saa viedä siitä koneelta pois. Mutta se, että miten toi tottelee, jos siihen on joku kirjoittanut jonkun ohjelman, millä se ohjelmallisesti saadaan. Oletko törmännyt semmoiseen? Niin justiin. Niin, että se tuolla, niin se ei ole, eikä se Windowsissakaan ollut aukoton, niin kuin olet mahdollisesti törmännyt siihen ohjelmaan. Mutta täällä tosiaan, niin siellä oli se Certificate Templates, ja sieltä Certificate Templatesista, jos menee katsomaan, niin se oli nyt tämä Sovelto Mobile Device V2, ja sieltä kun mennään katsomaan sitten, niin Request Handlingissa, niin siellä ei ole ruksia ruudussa, Allow Private Key to be Exported. Onko se?
Ei ollut. Kysymys oli siis, että onko siinä blogiartikkelissa, onko siinä viittauksia, että miten NPS pitää konfiguroida tätä varten, niin vastaus on, että siinä ei ollut, mutta kyllä Microsoftilla on muuten. Mä voisin tehdä vaikka sillä tavalla, että laitan tämän esityksen, niin myöhemmin tänään mä voin laittaa siihen esityksen loppuun vaikka muutaman linkin, jos haette sen mun puhujaprofiilista vaikka maanantaina, niin siellä on sitten linkit Microsoftin lähteisiin, mistä voi lukea siitä NPSn konfiguroimisesta ylipäätään langattoman verkon varmennepohjaiseen tunnistukseen, että miten se onnistuu. Aha. Ei. Joo. Kysymys oli, että tuleeko jotain muutosta sen NPS, jos se on tuttu se 8021X määrittely, niin meidän ympäristössä niin siihen soveltosekure-verkkoprofiiliin ei ole tehty mitään muutoksia. Se toimii ihan suoraan. Muita kysymyksiä? Hyvä kysymys. Olenko täällä kuullut lisäinformaatiota Windows Phoneista ja Skepistä? Olen kuullut eilen sen verran, että Windows Phone ei tue varmennepohjaista langattoman verkon käyttöä, ja sitä kautta niin ei se, siellä ei ole tällä hetkellä tukea varmenteelle, niin se, että siellä olisi Skeppituki, niin ehkä jossain tulevassa versiossa. Jos ei muita kysymyksiä, niin kiitoksia, että olette Tech Daysissa olleet ja toivottavasti olette oppineet. Minä olen ainakin oppinut täällä muiden esityksiä kuullessani ja ei muuta kuin sitten vaan latailemaan, jos ei nyt vielä sitten Windows 8, niin varmennepalveluun liittyvää dokumentaatiota. Kiitoksia ja oikein hyvää viikonloppua.